Sanomalehti Karjalainen ajo lähtö numero 10. Kylmäveristiryhmä ajo 2140 metriä, 7-6 pelin päätöskohde. Totonelosen kolmas päivän duon avaus. Auton takana Välkyn Tuisku, Bokir, Vitter, Virjori, Suivikas, Keisar, IP Lento, Saanka S, Helmenvili, Siirin Älli, Tähti, Kepu ja Diktaattori. Ja matkaa lähtölinjaan on 100 metriä. Lähtö on hyväksytty ja ennen linjaa jäämuista paljon numero 11 Tähti Kepu, kun numero 3 Vitter kaasuttaa kohti keulapaikkaa. Laukkaa! Vitter laukalla lähtösuoran lopussa. Näin numero 1 Välkyn Tuisku on johdossa. 2 Bokir seuraa ja Vitterin laukka jatkuu. 5 Suivikas etenee toista rataa ilman vetoapua. 3:lle jää numero 4 Virjori. Se saa nyt paikan parjonosta kaukaa takapareista, kun Suivikas ajaa vauhdilla kohti johtavaa numeroa 1 Välkyn Tuisku. Ja hylätään numero 3 Vitter. Syynä on pitkä laukka. Numero 3 juoksu on hylätty. Välkyn Tuisku keulassa ja Suivikas ulkopuolella. Kolmannella keikkuu takajoukoissa numero 7 IP Lento ja nyt siirtyy Suivikas johtoon. 500 metrin väliaika on 24,0. Numero 2 Boker jatkaa sisärataa pitkin kolmantena. Sitten neljäntenä jonossa on numero 9 Helmenvili. Toisella 10 Siirin Älli lopulta ilman vetoapua sisärataa pitkin viidentenä ravaa numero 6 Keisar. Ja nyt lähtee numero 12 Diktaattori omaan hyökkäyksensä toisesta ulkoa. Sen eteen vaihtaa numero 9 Helmenvili toiselle radalle ja Diktaattori myllyttää kolmatta rataa pitkin kohti kärkeä. Ja nyt johtavan Suivikkaan ulkopuolelle. Ja taas mennään. Diktaattorilla on vauhti päällä. Se menee ihan keulapaikalle saakka, mutta siihen ei Suivikas ja Terho Rautiainen suostu, vaan rinnakkaan tämä kaksikko etusuoralle. Nyt kolmannelta laskeutuu kaukana taustalla numero 7 IP Lento toiselle radalle. Saaka S:n perään. Juoksupaikka sillä nyt kuudes ulkona, kun Virjori numero 4 ravaa toista rataa neljäntenä. Saaka S siis viidentenä, IP Lento kuudentena. 27.5 on kilometrin väliaika. Muut on saanut kiinni myöskin numero 11 Tähti Kepu, joka jatkaa sisärataa pitkin nyt viidentenä. Näin lähdetään viimeiselle lenkille ja sinne mennään numero 5 Suivikas johdolla. 12 Diktaattori ulkopuolella, toinen pari numerot 1 Välkyn Tuisku, 9 Helmen Vili, kolmas pari numerot 2 Boker, 10 Siirin Älli, toista rataa neljäntenä numero 4 Virjori, sitten sisärataa pitkin juoksee neljäntenä hevosena numero 6 Keisar, tämän kannolla 11 Tähti Kepu, toista rataa pitkin viidentenä 8 Saanka S ja pääjoukosta hieman rakoa numero 7 IP Lento. Viimeinen takasura avautuu ja Ravi Kuningatar hyökkää kolmatta rataa. 8 Saaga S iskee vauhdikkaasti kohti kärkiä, jossa Suivikas lähestyy 3500 väliaikapistettä ja sen se jättää taakse kilometriaikaan 31.0. Tahti tasaantui merkittävästi kolmannella puolikkaalla. 12 Diktaattori on johtavan ulkopuolella ja 8 Saaga S tulee kolmatta rataa pitkin nyt jo kärjen rinnalle. Mennään viimeiseen kaarteeseen. Suivikas johtaa ulkopuolella toista rataa 12 Diktaattori. 8 Saaga S näiden lähituntumassa kolmannella ilman vetoapua. 1 Välkyn Tuisku on johtavan takana pussissa. Kirin on kääntänyt myöskin numero 4 Virjori toisessa ulkona. 9 Helmen Vili vailla vapaata kiritilaa. Kolmatta rataa tulee myöskin numero 6 Keisar. Loppusuora avautuu. Ja 5 Suivikas johtaa Sanomalehti Karjalainen ajoa. Kilpailu viimevuotinen voittaja 12 Diktaattori kamppailee ulkopuolella. Saaga S tulee kolmatta. Välkyn Tuisku johtavan takana pussissa, mutta Suivikkaalla on yliote, kun on 100 metriä matkaa maaliin. Terho Rautiainen antaa menoluvan ja siihen vastaa Suivikas halukkaasti. Välkyn Tuisku seuraa toisena. Diktaattori ja Saaga S ja ulkoa Keisar kolmoskamppailuun. Suivikas! Terho Rautiainen! Viimeinen 500 metriä 22,5. Lähtö 11.